Niin kuin mä hienosti äänän ranskalaisittain tämän nimen, niin Juhan aloittaa täällä. Ja 5 vetoa, 5 shot, ja sitten katsotaan miten tässä käy. Ensimmäinen ohi, ja toinen lähti, toinen ohi. 3-1, 3-1, 4-1, ja 5-1. Ohi 2, one goal. Ja sitten tulee Teemu. Sulosen Teemu tuolta Seagullsista, eli korismies maila käteen ja sitten ei muuta kuin five holea, yrittää five holea längistä ihan selvästi, epäonnistuu 2-0, 2 vedetty, nyt hakee ala flyygaa tuolta, ei onnistu, ja kosketa menee, 4-1 ja viimeinen jäljellä, kyllä menee, Seagulls johtaa tässä vaiheessa, 2 maalia. Suonen veti yllättä. Sitten tulee maalintekijä, jos niin kuin tiedätte, Thomas Zaborski, joka tosiaan silloin kun viimeksi pelasi liikaa, oli liikan runkosarjan paras maalintekijä viime kauden KHL. Nyt katsotaan, Thomas, no pressure, no pressure. Ja tästä lähtee eka sisään, kyllä, näkee toinen ohi, 2-1, 2-1, 3-2, kyllä, toinen sisään. Tilanne kiristyy. 4-2 ja viides. 5-2, eli ollaanko niin tasatilanteessa? 3-2, niin mä juuri sanan on maali. 3-2. No sitten, Toivoa, eli Lauri Toivonen. 3-2. 3-2. 3-2. No niin. Seagulls ja Lauri Toivonen. Laurille just riittää, toi on mitoitettu tää, niinku tää korkeus, että Lauri kun tulee, niin se on just tossa hatun kohdalla toi katto. Ja siitä lähtee ensimmäinen, eka ohi. Hakee jälleen ala flyykaa. Miten tuo ylämummo, olisiko ylämummo? Ei, 2-0. Kolmas veto lähtee Laurilta. Ei tolppa, se oli tolppa. Hussu torjuu yllättävän hyvin, vaikka koko ajan samassa asennossa, niin hyvin torjuu. 3 vedetty, 4 vedetty. Ei vielä tulosta, tuleeko nyt? Ei tullu, 5. Hei, tää oli vasta part 1. Now we're going to play passing ball. Yes. Tullaan koris puolelle ja täältä jatkuu sitten haasteen juttu. Tässähän on 30 sekuntia, onko siellä joku, joka käyttää masinaa? Hei, nyt otetaan niinku sieltä Juhan ja sitten jompikumpi tehtyä, että okay, kumpi aloittaa? Thomas vai Juhan? They started with their home decision. They started their home decision. Yeah. Which one starts? You go. Ja sitten otetaan tähän älä vielä. No eiks niin muutaman saa ottaa muutaman verittelyn. Otetaan muutaman verittelyn heitto. Huomattiin vähän. Yeah. No, that's good. Looks good, yeah. Yeah. Näkee, että Ranska on koripallomaa myöskin. Johan tulee siis Ranskasta. Pelaa nyt IFK:ssa ekaa kautta. Kuka laittaa siellä? Onks meidän siellä tuo kello? Viini kaksi tsekkaa. 20 seconds, warm up time. Eli nyt se lähti jo menemään. Tää on vielä lämmittelyä. Eli IFK johtaa toistaiseksi 3-2 ja nyt lähtee tuosta sitten tää korismumma käyntiin. Toivonen ja Ovi Tuul vastakkain ja paljonko siellä siellä on aikaa? 5 sekuntia, vaan missä se näkyy? Ei lähtenyt vielä, katsotaan uudestaan. No niin, tää on vähän. No niin, nyt siellä on 4 sekuntia. 3, 2, 1, goal! Siitä lähtee IFK vasemmalla, siitä on oikealla 2-2 tilanne tällä hetkellä. 6-2, 6-4. IFK johtaa. Oli se 10, 6, 10, 8, 10, 10. Nyt tulee Seagulls. Nyt alkaa Seagullsin kiri selvästi. Aika tasasta on. Ovi Tuula panee paikkaan.
Hei! No niin! Elikkä tästä on aivan varmaan kohta miettiä, että mikä on laji. You are like stealing the bows, you know? No sitten otetaan Tomassa Borsti ja Teemu Suonen. Ja tuota, katsotaan vähän warm-upia ensin, first warm-up. Yep. No niin, ja mitä sitten? Siellä on meidän ajan pelonkäyttäjä. Eli tässä on semmoinen homma, että nyt bow! Siitä lähti jo. Erittäin tasaisesti mennään. Nyt on siinä kautta niin vaan siellä kanssa Borski. 8-6. Viisa Borski, viisa Borski. Ja sitten Teemu. Teemu nousee 14, 12, 16, 18, 14. Siinä kautta sille 20, 8, mitä? 22, 20. Kiirettä pitää. 10 sekuntia jäljellä vajaa. Siinä kautta 33, 29, 36, 32, 3. Tähän käy ihan työssä. Mitä meidän viimeinen pitäisi nyt näyttää? Mä tiiä.